Hello! Me ollaan tässä niinku vähän aikuisia, mutta missäs me Pauliina ollaan? No, kellä kikata, sano missä me ollaan. Ollaan kyllä Estelina tiloissa tutustumassa Jane Ardalein ihaniin mineraalimeikkeihin. Osaatko Pauliina sanoa, että seisotko kaikkien tuotteiden takana? Minä vai? Eikö se tietysti? Niin se tuotteet on sun takana. Nehän on tuo. Tuotteet ja. On edellä. Ja. Alkaa nyt, kun minä esittelen minun Merry Christmas. Ja Pauliina on... Mitäs sä ootkaan? Pauliina on kaiken meidän stailauksen takana. Mä sain lainata näitä laseja. Onko nämä jo, oli jotkut oikein... No, tosi design. Noilla nähdään kaikkea sieluun. Oliko sä nämä just optikolta saanut? Tämä on hankkia lippisiä. Oikeasti vaan. Ja Tiia on sitten joku... Mikä se vihreä? Tiia on vaan Tiia. Tiia. Mä oon ihan oma itse. Täti Tiia. Tiiasta mä yritin tehdä mummoa, mutta ei se suostu. Joo, ja mä oon tämmönen vähän likinäköinen. Näissä menee niin kuin sekaisin. Vihdoin Maijukin näkee. Joo, kato, kun oliko nämä semmoiset, kun optikolla on aina ne, että... Laitetaan lisää vahvuuksia ja vähän... Niin, no nyt sulla on ihan vahvuudet vähän päälle. Noi on ne, millä näkee ajatusta. Oletko mun täytyy... Ai niin, joo. Se hyvä. Onko? On. Mutta mä oikeasti, Pauliina, näen sun ajatukset nyt. Niin. Sä ajattelet sitä, että kuin hyvännäköisiä me ollaan, vaikka me ollaan niin kuin... Kuitenkin on elämän etopu. 60 ja kuoleman välissä, vai mitä se oli? Ei nyt ihan niin olla. Tiiakin on vasta 40 plus, mä oon 50 tänään täytän plus. Ja... Mä oon 86. Niin, Tiialla on tänään syntymäpäivä. Pauliina. Hei, onko? Et sanonut mitään. Hei, no, Pauliina, lauletaanko Tiialle tänään? Lauletaanko? Onko sulla yhtään lauluääntä? Eihän tähän sitä tarvita. No, nyt ei. Mikä biisi? Onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Tiia, paljon onnea vaan. Oikeasti me oltiin tosi hyvin. Ottaen huomioon, että ei ole lauluääntä ollenkaan. Nyt tämä ilta päättyi ihan. On niiden huonompiakin lauluja kuin me. Oliko tämä kaunein laulu, mitä olet tänään saanut? Yhtä kaunis kyllä lasten laulun kanssa. On pakko sanoa. Onko kaikki nyt nähnyt mun hankkijali? On, se on niin komea. Niin sain, kun mä ostin tuon setori. Eikö valmi? Joo, ootko sä nyt Pauliina valmis tähän kaikkeen julkisuuteen, mitä tästä niin, tulee? Nyt tulee. Aiku ohista. Niin. Sä saat meidän kanssa enemmän julkisuutta kuin olisit saanut Matti Nykäsen kanssa aikaa. Matti, jos sä kuulet tän, niin minä haluan olla sinun viimeinen vaimo. Joo, mä kuulin tänään tämän. Tämä oli niin kuin tänään tuli vähän niin kuin mulle yllätyksenä. Tämä tuli vähän puskista. Mulla on silloin on ollut sellainen salainen haave aina. Mutta ei mitään hätää. Sä voit Pauliina vielä jonain päivänä olla se Matin viimeinen ja ainoa. Kyllä se vielä tapa. Tiedä, se kuuluisi jos mullekin kolme. Sitä parempia päiviä odotellaan. Niin. Mutta hei, tämä oli ihan tässä ja palataan. Ja Tiialle hyvää syntymäpäivän yötä. Vielä on monta tuntia jäljellä. No niin, moikka. Moi.